Jumalauta, mitä on. Onneksi tulee videolla. Tää tulee videolla. Tuleeko video? Joo. YouTube. YouTube. Juhannus Karkelo. Perkele! Varovas! Nyt mahtuu tänne! Anna mennä! Oh! Mennäänkö? 170 metriä. Hämis kans mukaan! Et oo valoja, me ollaan valoja. Nyt lähtee. Nyt on hyvä. 1, 2, 3! Alkaa kevenee. Tuleeko video? Tullu. Koko ajan. Joo. 2, 3! Väärä suuntaan. Lähtee! Vielä kestää! Oo! Nyt on pikkusen vika. Ei kun pikkusen vika suunta pitäis vähän kääntää kiepsatta. Hyvä! Hyvä nyt! Nyt on hyvä! Eläkää tänne! Pikkusen vielä. Pyöräyttäkää! Pyöräyttäkää! Tänne päin pyörättäkää! Pyörättäkää tänne päin! Pyöräyttäkää! Hyvä! Juuri näin! Eläkää naapurin puolelle rilliä, sillä pitää vielä rillailla. Kyllä mä nuotio pitää saada pois. 2! Lähtee! Ei täällä kunnon juuria! Ei muuta, niin jo! Kohta! Lähtee! Epäsuunta! Tämä on mahtavaa juhannusjumppaa, että joka haluaa laihutella tai haastaa kylämiehet kisaan, niin tässä on oiva esimerkki, kuinka sen voi tehdä. Ei, tämä on hyvä jumppa. Sinne meni teltta, mutta ei valitettavasti saatu kuvaa. No pojat ainakin möyryä tosissaan. Ei tämä ole, tämä on ihan yhteishenkiä nostattavaa hommaa. Huuto on ainakin hyvä.